Juu, katsotaan onnistuuko. Pieni hetki. Miksei se Jukka vastaa? Missäs taas menee? Hei, valitettavasti en saanut kuljettaja kiinni, mutta soitan teille heti kun tiedän. Moi! Missä päin oot menossa? Voisitko ottaa Nokialta pari lavaa kyytiin? Juu, kyllä se onnistuu. Meillä on yksi auto Tampereella purkamassa. Joo, se on teidän pihassa puolen tunnin päästä. Kiitos. Reaaliaikainen paikannus tehostaa tilaustoimintaa. Mille autolle voisit ohjata juuri asiakkaalta tulleen kuljetustilauksen? Ecoweb Manager kertoo ajojärjestelijälle yhdellä vilkaisulla kaikkien ajoneuvojen ja perävaunujen reaaliaikaisen sijainnin. Voit seurata kaikkia ajoneuvoja kartalla tai valita vain tietyn ajoneuvon ja tarkastella päivän siihen astisia tapahtumia, kuten lastauksia ja purkuja osoitteineen.